Kirjastojen aloitteesta lähtenyttä pelikasvatuksen teemaviikkoa, eli peliviikkoa, vietetään tämän viikon ajan myös Suomessa. Peliviikko on osa kansainvälistä ja pohjoismaista pelaamisen teemaviikkoa, jonka tavoitteena on vähentää pelaamiseen liittyviä ennakkoluuloja ja rakentaa positiivista pelikulttuuria. No se ei ehkä niinkään pelaamiseen, vaan semmoisen niin oikeanlaiseen suhtautumiseen pelaamiseen, että sellaista niin järkevää suhtautumista ja niin vähentää ennakkoluuloja ja pyrkii niin katselemaan pelaamista semmoisen niin normaalin harrastuksen, kun usein keskitytään niin just negatiiviseen. Negatiivisista ennakkoluuloista huolimatta pelaamisesta on tutkitusti myös hyötyä. No hauskoa, että se on itse suurin hyöty. Ihmiset pelaa, kun se on niin mukavaa hommaa ja se on niin se, mikä niin ehkä tärkein muistaa aina. Mutta esimerkiksi niitä muutamia tutkimuksia, silti räiskintäpeli voi kehittää esimerkiksi tilahahmottamista ja niin refleksejä, vaikka ne on usein ne, mitä niin vastaan ihmiset tosi paljon hyökkää, että ne on haitallisia. Puolakka muistuttaa kuitenkin, että pelaaminen ei ole täysin ongelmatonta, joskin järkevällä säännöstelyllä ongelmia ei juurikaan ole. No niitä on tietysti se, että jos pelaa liikaa, että siinä tarvii tietää rajansa, että tarvii niinku osata niinku pelata sopiva määrä. Että se on myös yksi niinku pelikasvatuksen tärkeä pointti, että tietää ne rajat ja milloin niinku hyvä lopettaa. Ja sitten on tietysti se, että ergonomia on asia, mistä pitää huolehtia. Että sitten kun näistä osaa kertoa, niin nämä saadaan niinku ihmisillä niinku sillä tulemaan selkärangasta, niin sitten se pelaaminen on hyvinkin ongelmatonta.